16 sektion joukkuekapteeni Hanskapteeni Ville Peltonen. No, tämän vuoden aikana tullaan pelaamaan Olympiastadionilla paikallispeli talvella. Minkälaisia fiiliksiä se herättää? No, kyllähän se on upea juttu. Ja tämä on ymmärtänyt, niin on hyvin on fanit ottanut asian vastaan ja lippuja on myyty hyvin ja todennäköisesti tulee olemaan lähes täynnä, ellei ei varmaan ehkä vielä ole, mutta näyttää siltä ja toivotaan, että sää on semmoinen, että pelistäkin tulee jotain, ettei nyt ihan kauheasti pyrittäisi. Toisaalta niin tilanne on niin hieno, että ihan sama mikä keli siellä on, että kyllä varmaan tulee ikinä. Jos on oikeasti kylmää ja... Mä uskon, että luotetaan jääkiekkojumaliin, että ilta saadaan hyvin vielä sitä. Joo, aika mieletön tapahtuma. Mitä on nähnyt noita tuolla muualla maailmassa ja Pohjois-Amerikassa joitain pelejä, niin aika hienoja juttuja, että hieno tommoinen saatiin. Uskotko, että sulla pohjoisen poikana ja viime vuosina ehkä muita enemmän ulkopelejä pelanneena on jotain etuisuuksia siinä ottelussa? No joo, kyllä mä oon tottunut ulkoilla olemaan, että vähän varpaita ja sormia ja korvia palellut, että toivotaan, että sitä pikku etua olisi. No, täytyy ne komposiittimailat pitää ihan viimeiseen asti kyllä jossain lämpimässä, muuten niistä ei ole mihinkään. Ruotsissa muistaakseni ennätys on 31 000 tällaisessa, että varmaan teette kaikenne, että Suomessa saataisiin enemmän yleisöä paikalle. Mikä mahtaa olla ennakkolippumyynti saldo tällä hetkellä, onko kummallakaan tietoa? Ei ole tarkkaa tietoa, mutta että kuulemma on hyvin myynyt ja lähellä ollaan, uskon, että tulee kyllä ihan yli 30 000. Joo, en tiedä tosiaan tarkkaan, mutta Ruotsi lyödään siinäkin. Tällä on mukaan. Yleensä pelaajilta monesti on kysytty, että mikä on se kauhein tai hankalin vierashalli pelata, mutta mä haluaisin kysyä tai kuulla teidän mielipiteet, että mikä on Suomessa se vähiten kauhea, mieluisin vierashalli, missä niin sanotusti voisi ajatella, että on asiantuntevin yleisö. Että voiko sitä sanoa, vai onko vierashalli aina vierashalli ja erot ei ole niin suuria? En tiedä, että ehkä jos joku täytyy valita, niin varmaan se tuo naapurihalli tuosta valitti, että siellä on aika monesti aika paljon meidänkin faneja kattoo ja monesti aika hyvä fiilis, että siellä jos pääsee narreja vielä kyykyttää, niin se on aika hieno fiilis kyllä, että täytyy sanoa se. Ja asiantuntemustakin sitten jonkun verran ja asiallisuutta. Mitäs Ville, onko se on sulle ollut myös kotihalli? Että kyllä se varmasti näin on, että kyllä nämä paikallispelit on kuitenkin meillekin se sellainen tarvittava suola sitten sinne runkosarjan joukkoon. Että ne on niitä parhaita pelejä kuitenkin. So many times I have tried to find